No niin, Taavi, nyt on sitten ensimmäinen koulupäivä. Meppä siihen ja äiti ottaa sinusta kuva. Joo. Hienosti Taavi hymyili siinä, niin iso poika, kuule ekaluokkalainen, joo. Joo. Taavi! Tuutko sä munkaan samalle luokalle? Hei, anteeksi, nyt Taavi on tullut tänne kuule oppimaan, että nyt ei olisi oikein aika jäädä leikkimään. Taavi, tulepas, Taavi, Taavi. Hei, mä oon tän Taavipojan äiti, ollaanko me oikeassa luokassa? Moikka, joo hei, totta kai ootte oikeassa paikassa. Tervetuloa, mä oon Taavin uusi ope ja hei, Taaville oli varattu paikka tästä ihan eturivistä. Katoppas Taavi, kun sä pääsit oikein eturiviin. Taavihan on hirveän älykäs lapsi. Missäs mun? Anteeksi? Niin, että missä on mun istumapaikka? Siis tietenkin voi vanhemmat jäädä seuraamaan, jos tuntuu siltä, että Taavi on arka. Hän vaikuttaa kyllä aika reippalta pojalta. Että... Niin, mä olen ottanut ihan koko viikon töistä vapaata tämän takia, että Taavin kanssa täällä täytyy kyllä jonkun sitten olla, että joo. Totta kai saa jäädä. Tuolta luokan perältä löytyy hyvin paikkoja, niin ole hyvä. Taavi, Taavi, äiti on täällä. Joo, Taavi, Taavi. Ihanaa huomenta kaikille. Mä olen teidän uusi ope. Ja tänään meidän olisi sitten niin, anteeksi. Mä kyllä toisaalta toivoisin, että mä istuisin vähän lähempänä Taavia. Joo, ole hyvä. Joo, anteeksi. Taavi, äiti on tässä. Mulla on maissinaksut laukussa, ei ole mitään hätää.